Moikka moikka moi, täällä on Wilds of Fly ja tänään pelattais vähän samanlaista peliä kuin aiemmin. Tämähän on tää sama peli, City Driving autosimulaatio. Mun joutuu uusiksi aloittaa tää save, koska edellisen koneen kanssa taas mennä. Kaikki mä en jaksa kaivaa sieltä. Kuitenkin pääsen tässä videossa, mutta jossain videossa pääsen. Mä katson tässä asetukset, mä en muistanut aiemmin katsoa. Mun mielestä tää pitäisi olla automaattinen toi noin siis clutch, eli toi kytkin on pois päältä. Kaikki on kunnolla. Tää toimii vissiin aika hyvin pienemmin. Aika hyvin. No, mut mennään. Yeah. Ihan ekasta aloitetaan. Vedetään tässä jaksossa noin ekat osat. Katsotaan miten pärjätään. Onnistun ihan hyvin tossa. Onnistuis? Mä muistan. Niin joo. Mä onnistuin tässä ekassa hyvin, mutta toka vähän meni pieleen, kun mä oon käyttänyt ulkokameraa. Mä en muuten tiedä, että on sulla sitä ulkokameraa. Siis pitäis mulla laittaa täältä näin näppäimistä koneesta. Mut kuitenkin aloitetaan tää. Niin kuin tiedätte, kauan on ollut jo G27. Ja huomaatte tausta, että mä en pelaa omassa huoneessa, koska siinä on se pöytä on sen mallinen, että ei oikein pysty. Mä päätin tulla ylärakentaa pelaan. Mut kuitenkin vähän nollassa FPS:ssä, toivottavasti ei kaadu peli. Kaatuks tää? Hei, peli! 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 Hei, kaatu. Joo, tosta pystyy laittaa. Noin. No tää engine päälle venätä kaatu. Mä laitan vähän kyllä noita juttui alas. Tässä on täällä jännästi. Se oli nyt töötti. Laitan vähän itse ääntä pienemmälle, koska tää on niin isolla kuin. Hyvin alkaa tää ajaminen. Nämä. Nyt tähän. Häh? Ok, nyt tää uusi. Mä en tiedä mikä tossa meni pieleen. Ensin mä saan kakkosta laittaa. Tapakille sua. Mut se meni se on siinä missä viimeksi on ollut. Noin. Häh? Ai ja pitääkö laittaa toinen vai? Hyvin alkaa. Mä sanon, että onnistuu, mutta vähän pieleen mennä. Toivottavasti tää kuvaa mun äänen. Mä en muista milloin viimeksi mä oon kuvannut
viimeksi vissiin Gmodi. Mut kuitenkin lähdetään tästä tälleen. Vaihde. Kolme minuuttia eka tos kyltin luona musta täällä. Tos kyltin luona viimeistä. Olikohan se täällä? Tästä vasen. Katsotaan ettei tuu ketään. En katsonut kyllä vasemmalle ollenkaan, mutta... No, päästiin se läpi. Meni siinä sellainen about 6 minuuttia. Mä en tiedä miten mä tuun selviämään näistä kaikista. Ihan easy nää lopulta sit on. Eli tällaisella jännällä jutulla, jonka saataisiin en tiedä, se on sitä vaan, että jos haluaa puhua tätä, niin, tai, niin. Mä toivon, että tää ei lagittele paljon, mutta niin mun piti tosta tullaan. Häh? Enkinen. Mä en taju miten se voi sammua yhtäkkiä. Koska se oli päällä. Mä en jarruttanut ollenkaan. Tai no mä jarrutin, mutta mä en pysähtynyt ollenkaan. Ja mulla oli melkein kytki koko ajan pohjassa. Ihan välillä vaan päästy ja sekin oli vauhteissa vaan. Mä kyllä olin tätä kameraa. Se meni läheltä.
Mä en jaksa yhtään. Mennään tonne noin. Noniin, nähdään siellä pelissä. Mä ajan vapaata loppuun. Noniin, täällä taas. Ja vähän kuvakulma. Ja auto päälle. Toinen vyö kiinni. Käsi ja pois. Vaihde ykköselle. Katsotaan ettei tätä tuu. Ei tuu. Miks tää nykässäs? Aha, siinä oli vihreä. No hö. No aina sille, että aina kun vihreät on, niin mä satuin jäämään siihen. Mun takana ei oo ketään. Ei. Ihmeen tyhjää liikenne. Hieno auto tässä on. Tää autohan on Mitsubishi Lancer. Ei, Mitsubishi, joku tollanen. Kuitenkin. Ehtiskö? Ton mallinen. Vähän. Käännetään vasemmalle. Saats tästä kääntyä? No mä käännyn. Kuitenkin nyt kun ollaan valoissa vielä niin... Ai tässä on vihreät valot. Kai tänne saa kääntyä. Saa tänne. Auto heti hajalla. No, ettei se oo olisi. Pitäisikö kääntyä oikein? Ei. Mä vähän kaistalla vielä. No. Mä kyllä olin jo vauhdeissa. Ai tästä ei vielä pitänyt. Hyvä minä. Osaan melkein ajan liikenteessä. Hehe. Onneksi tässä ei voi... Mitä sä teet? Vielä autat siihen täysin. Tätä kääntyy tästä vasemmalle. Ja punaiset valot. Tää ei oikein oo kunnolla kiinni tästä. Mene kunnolla kiinni siihen. Tää ei oo tää alhautta. Unohtu vilkku, mutta eihän se haittaa. Onks tässä jo... Ei.
Mitäs teet? Näette, että täältä tulee autoja. Sä vaan tuut siihen. Tällainen peli ei vetele. Mistä sun ajokortin saa? Ja mä tiedän, mä en ite omista ajokorttia, mutta siltikin. Saaks tästä mennä suoraan? No, ihme moottori ei pysy käynnissä. Kuka ton moottori? Mä tein 20 minuutin videon tästä. Käydäänpä tuolta katsoa mitä autoja täältä löytyy. Tuolla oli Bemmi, Golfi, tota mä en tiiä. Mun mielestä mä olin kytykin pois. Tossa on Bemmi, Audi. Audi vai onks toi Bemmi? Sitten tossa oli Voltra, Fordi. Voltra, tota mä en muista. Tossa on Bemmi, Voltra, en muista, Fordi. En muista, aha, kytkin taas siellä pohjalla. Melkein osaan ajaa. Saaks tästä? Ei tästä saa kääntää. Voi pitää kääntää suoraan. Älä osu siellä tolppaan. No näin täältä paljon, koska... Jos mä asiat puolelta tulee. Nyt tälle näin puolelle. En kyllä katsonut kaikki autoja, mutta ei sitten. Justissa voitais laittaa pankki autoon ja lopettaa. Laitetaan vapaalle toi. Onks tässä käsiä? No. Ei. No, sit joutuu... Niin tää on tällainen auto. Mä en muista tän koko nimeä. Joku... Toi... Joku Mitsubishi Lance. Jos tunnette sellaista kuin Lance Evo, niin tää on muistaakseni sit joku modernimpi malli. Ai, saaks mennä jo? Onks mulla vihreät? On. Noin. Vähän laittomuuksia, mutta eihän se haittaa. Ei mä ehdi. Kyllä mä ehdin. Ai toi oli laitto. No, tehtiin jo. Ei voi mitään. No nyt teet tuollaisia kytkin pommeja. Tai mitä noin pommeja. En tiedä. Hyvin menee.
suoraan. Se on 20 minuuttia mentiin yli. Aha, kuvasin sit 3 asti. Mun piti kuvata 5 vailla 3. Menetään tästä U-käännös. Ei tonne saa edes mennä. Mä tuun kyllä sinne mä ajan takas, jos mä löydän. Se on... Tuolla on paketti. Aha, vihreä meillä. Tässä on paketti. En mä tähän kyllä jää. Joo. En mä mene, kun mä menen suoraan. Tuolla paikassa. Kummallekaan puolelle menisi. Tonne oikealle vai vasemmalle? Taidan mennä tonne oikealle. Etsi sieltä paikkaa. Tästä tuli nyt 23 minuutin jakso ainakin. Johtuu vähän miten nopeasti nämä valot vaihtuu. Tossa on hyvä paikka. Vedetään pakkilla. Tossa. No. Vähän vinoa meni, mutta eihän se haittaa. Hei, mitä tykkäsitte, alku oli vähän eksoottinen, mutta ihan sama, vedettiin yksi tehtävä, toista ei päästy. Mutta kuitenkin, ensin alois vissiin tätä ajelua tässä pelissä. Mä en tiedä kuinka paljon mä jaksan vetää aina ajokoulu. Mut kuitenkin tää auto meni aika hyvin patilla ekasta B-zoonasta. Vähän ehkä tuli taakse, mun ei tullut yhtään. Mutta hei, aletaan lopettaa tätä tähän. Mä olin Will to Fly. Kommentoikaa, tykätkää videosta, tilatkaa, lisätkää vaikka soittolistaan, jos oli niin hyvä. Tää on muuten ihan ministin liian edessä. No, mutta kuitenkin lopetetaan tää nyt tähän. Kiitos, että katsotte. Mä olin Will to Fly ja mä alkaisin sanoa nyt heippa!